terve! Se on back meikäläinen. Oli flunssaa ja on vieläkin. Ei jaksanut, ei pystynyt puhumaan ja sitten tuli muutaman päivän tauko ja vähän pidin sitten taukoa tästä hommasta, kun oikein rankkaa ollut, tehnyt aika paljon videoita ja jätin vähän huiliin. Aika monetkin on huilinut ja silleen. Ja nyt, kuinka ollakaan sitten tämän huilimisen aikana, tuli taas yksi rajapyykki, eli 5000 tilaajaa. Huh. Ja mä en jaksanut sitten alkaa sen enempää niin kuin asiasta niin kuin kiusaamaan teitä, niin tehdään nyt sitten saman tien tämä. Ja aloitetaan tavallaan, niin kuin, tai jatketaan tämmöistä sarjaa. Kohti sitten mun ääni. Tuntuu, että aina tällainen. Kuitenkin. Aloitetaan tämmönen sarja, tai jatketaan pikemminkin, kuin pula-ajan ruuat. Ja mä muistan, oliko se nyt te mones, kuinka monta tilaajaa spessi, vai oliko se spessi, mutta kun mä vedin sen koiraruokamakkaran, ja mä laitan sen linkin tonne alle. Ja sitten, mä oon tätä fiilistellyt, niin mä aloitetaan tää pula-ajan ruoka, niin vedetään kissan ruokapasta. Ja mä yritän tehdä tästä yhden miehen annoksen mahdollisimman syötänä. Käytän mausteita. Todennäköisesti vähän pistän tulistaa. En niin hirveesti. Tai no, kyllä mä sinne vähän lorautin. Mä oon käytänyt aika paljon muutenkin. Mutta nyt kysymyksenä se, voiko tällaista ylipäätään syödä. Siis nyt puhutaan vaan yhden miehen annoksesta. Kuunnelkaas tätä. Ruokintasuositus. Anna aikuiselle keskikokoiselle 3-5 kiloiselle kissalle puolesta yhteen tölkkiä päivässä, mieluiten kahdella eri aterialla. Tarjoa huoneen lämpöisenä. Pitää aina tarjolla raikasta juomavettä. Aikuisen kissan ylläpito annossuositus perustuu kohtalaisen aktiivisen normaalissa ympäristöolosuhteissa elävän kissan tarpeisiin. Yksilölliset tarpeet vaihtelevat ja ruokinta tulee sopeuttaa niin, että kissa pysyy hoikkana ja hyväkuntoisena. Luulen, että meidän koira Tyson toimii nyt kissana. Syötän lopun, mä kaikkea meinaa vetää. Koostumus. Liha ja eläinperäisiä tuotteita, joista lihaa 10%. Tässä on enemmän lihaa mun mielestä kuin siinä PDV-makkaras grilliasiassa. Korjatkaa, jos olen väärässä. Kalaa ja kalatuotteita, kasviperäisiä tuotteita, kivennäisiä sokereita. Ravintoaineet, kosteus 82,5, proteiinia 7,5, rasvaa 4,5, hehkutusjäännös 3%, raakakuitu. Linolihappo, omega 6, rasvahappo, sitäkin on. Tei, aletaan tekee safkaa. Aloitetaan ihan keittämällä tuonne yhden miehen annos paskaa. Sit vaan hyytelöt sinne messiin. Ei löytä kaikkia. We'll be right back.
Lora on suhtredeetti. Soja. Jää. Tästä ei tule kyllä hyvää. Hitto. Siis toi haju ei nyt tänne asti. Millähän tulee sitä? Tää hajuaika on nyt niin järkyttävä, että mä en tiedä, pystyis ne tekemään. Kermaa. Sitten vaan paistat sinne ja annetaan sekoittua. Toivotaan parasta. Eikä siis sit muuta kuin katsotaan kun äijän käy. Ja tosiaan saa kokeilla jos tykkää. Ja ämpäri on mukana. Ja pulaajan ruuat. Kissan ruokapasta. Äkkiä tavoin luulla, että ihan ok ruokaa. Vahva semmonen sisäelinmakuinen maku. Ja nyt mä tiedän, että joku snobailee ja sanoo, että niin paljon mausteita näin on. Voi oikeesti sanoa, että mä aina mennä syödä tämän. Nyt katsotaan, mistä on amppu tehty. Tämähän on hyvää. No ei nyt hyvää, mutta kyllä tätä pystyy syömään. Nähä! Järkytinkö mä taas tein? Niitä en tiedä kuinka terveellistä tää on, mutta kissa ainakin elää hyvin. Ja palveluita myydään. Ei olekaan niin paha. Tämä ei ole hyväkään. Mutta sanotaan näin, jos en tietäisi. Niin. Kyllä tämä ehkä sellee, kun lihasta puhutaan, tämä on mun mielestä maksaa, mutta nyt purkit sekaisin.
Mutta enempää ei vedä. Levy, jota kuulit taustalla, on Brainless Peoplesin EP. Hepä teki levyn. Ja kannattaa hommata. Ei muuta. Bon appétit, moi.